sillä Janilla kestää? Onko se totta, että se vanha Kääpiö lopultakin heitti henkensä ja jätti omaisuutensa ainoalle tyttärelleen? En voi itsekään uskoa tätä todeksi. Mutta totta se on. Se nilkki todellakin jätti meidät kaikki perimättömiksi. Minutkin. Hänen rakkaimman tytärpuolensa. Kuulemma sulla oli joku ovella suunnitelma, jolla sä ajattelit kertoa jotain ekstraa. Mitä sä oikein aiot tehdä? Ei kultaseni. Minä en aio tehdä mitään. Vaan sinä. Mitä sä tarkoitat? Pitääkö mut teilata joku? Ei minä sentään mikään mafiapomo ole. Mutta hoidamme tämän hyvällä maulla ja naisellisia keinoja käyttäen. Siis mitä? Tässä on toimintaohjeet. Noudata niitä kirjaimellisesti. Mä en halua minkään menemään pieleen. Ja me ei nyt ennen kuin kukaan näkee meitä täällä.